MTV3 vaihtoi kanava ilmeen kirkkaasta ja yksinkertaisesta rullaluistelijoihin ja alkoon. Kopiaako MTV3 alkua ja mitä mieltä Suomi oli ilmeestä? Samalla näet tämän kanava ilmeen kameroiden takaa ja monia muita asioita, mitä et todennäköisesti tietänyt tästä ilmeestä. Joten hypätään siis siihen päivään, jolloin tämä kaikki alkoi. 3. lokakuuta vuonna 2005. Silloin MTV3 julkisti uuden ja yksinkertaisen ilmeen, joka oli tehty yhteistyössä suunnittelutoimisto Chemistryn kanssa. Tämä koostui melko vaaleasta veripaletista, kantele taustamusiikista sekä ympäri menevistä kamerakierroksista. Uutisetkin oli vaadittu myös. Grafiikat oli vaadittu lähes kokonaan ja myöhemmin tuli vaaleampi väriteema studioon. Tämä kanava ilme sai sen tullessa suurimmin osin kritiikkiä sen yksinkertaisuudesta, mutta on saanut viime vuosina suosiota, todennäköisesti nostalgisista syistä. Valkoilme kuitenkin jäi pysymään. Ilmeen edeltäjä, Novocom-ilme, oli vain 4 vuotta televisiossa, kun taas tämä uusi ilme näkyi enemmän kuin 5 vuotta. Palataan kuitenkin tammikuuhun vuonna 2007, koska silloin tapahtui yksi nykyhistorian suurimmista keksinnöistä, jotka mullisti television sekä muun median ikuisesti. Yhtenä tammikuisena päivänä San Franciscossa tapahtui Macworld-tapahtuma. Siinä Applen entinen toimitusjohtaja Steve Jobs oli juuri paljastanut yhtiön seuraavan tuotteen. And we are calling it iPhone. Tämä puhelin oli maailman mullistava, koska se oli ensimmäinen kosketusnäytöllä toimiva puhelin. iPhoneista tuli hitti sen ensimmäisenä vuonna ja myi noin yli 6 miljoonaa kappaletta. Pian kun muut elektroniikkayhtiöt alkoivat tekemään iPhonein kaltaisia laitteita ja teknologian vaikutus maailmaan oli kasvamassa. Tämä sitten jättää yhden kysymyksen. Kuinka MTV3 reagoi tähän? Maaliskuussa vuonna 2009 Maikkari muutti heidän entisen videopalvelun netti-tvn MTV3 katsomo suoratoistopalveluksi. Tämä antoi mahdollisuuden katsoa suoria lähetyksiä ja ohjelmia netissä. Tähän tarvitsi vain laitteen, joka vain pystyy yhdistämään siihen. Kuten juuri älypuhelimen, joka alkoi olemaan jo yleinen väline jokaisessa taloudessa. Pikkuhiljaa myös kaikki logot sekä ilmeet alkoivat muuttumaan yksinkertaisemmaksi. MTV3 oli huomannut molemmat näistä, joten yhtiön ja kanavailmeen oli aika uudistua. Ilmettä alettiin suunnittelemaan sisäisesti vuoden 2012 aikana, ja maaliskuussa 2013 ilmettä alettiin visualisoimaan lontoolaisen suunnittelutoimiston kanssa. Mikä lienee se olikaan? Ja piakkoin, toukokuun 23. päivänä, ensimmäinen uutisartikkeli ilmeen muutoksesta julkaistiin. Artikkelissa ensiksi paljastuu, mitä vähän olen sanonutkin. Heikki Rotkon, MTVn toimitusjohtajan mukaan, yhtiö on huomannut median kulutuksen muutokset ja heidän tavoitteena oli sopeutua ja oppia näistä muutoksista. Ilmettä oli kehitetty jo 1,5 vuotta ja muutoksen tarkoituksena oli yhdistää suomalaisia. Viimeisenä Heikki kertoi mainospöydän tuskin katoava ilmeestä ja että ilme tulee loppuvuonna 2013. Ilmeestä ei vielä näytetty mitään, lukuun ottamatta tätä yhtä kuvaa, joka ei paljastulle lähes yhtään mitään. Sitten meni toukokuun lisäksi kesäkuu ja heinäkuu. Elokuukin meni suurimmin osin, mutta 29. päivänä MTV vihdoin paljasti enemmän ilmeestä uudessa pressiartikkelissa. Sen mukaan sanotaan, että ilmeen tarkoituksena on luoda elämyksellisyyttä jokaisen kohtaan, sekä yhdistää MTV-brändi ja kanavat yhteen. Samalla paljastetaan myös ilmeen takana olevat yhteistyökumppanit, jotka ovat Brandworks, Family Inc. sekä kolmas yhtiö, lontoolainen suunnittelutoimisto Dixon Buxi. Tämä on tärkein näistä yhtiöistä, sillä he hoitivat suurimman osan visuaalisesta ilmeestä. Tästä enemmän myöhemmin. Artikkelin lopuksi paljastettiin MTV uusi logo, jonka artikkelin mukaan muistuttaa pöllön silmän pyöreään muotoa. Tästä kyllä tulee hieman eri kuva. Tuo artikkelin lisäksi julkistiin pari muuta samankaltaista artikkelia Kauppalehden ja Dixon Buxin sivuilla. Koska Kauppalehden oli pakko laittaa maksumuuri, taidampaa. Hetkinen, eikö Heikki juuri kertonut pöllön pysymisestä? Dixon Buxin blogi julkaisi tärkeä asia oli ilmeen tavoite, jonka tarkoituksena oli yhdistää MTV-brändi ja kanavat yhteen helpottakseen mainostajia ymmärtämään tämän laajuus ja katsojamäärät. Samalla tarkoituksena antaa suomalaisille uusi tapa nauttia television katselua. Noiden artikkelien jälkeen ei tullut uutisia uudesta ilmeestä ennen lokakuun 14. päivää. Tässä artikkelissa vihdoin valmistui uuden ilmeen debyyttiaika. 3. marraskuuta 7 uutisten aikaan. Artikkelissa myös kerrottiin suvin ja avainilmeiden muutoksista, mutta jätetään ne jollekin muulle kerralle. Lukuun ottamatta tuota, artikkelissa ei ollut mitään uutta tietoa. Lokakuussa artikkelin lisäksi aloitettiin mainoskampanja, jossa näytettiin uutta ilmettä sekä MTV-historiaa. Hetkinen, mitä tässä linkissä on?
Uusi MTVn nettisivu oli osa mainoskampanjaa, joka avattiin joskus elokuun lopussa tai syyskuun alussa. Valitettavasti tuohon ei löytynyt tarkemmin tietoa. Sivun harvojen arkistojen sekä kuvien perusteella siinä oli kokoelma eri sosiaalisen median artikkeleista, jotka liittyvät uuteen ilmeeseen. Jokainen julkaisu pääsi kokoelmaan Uusi MTV hashtagin avulla. Viimeisimmät julkaisut Internet Archive-sivujen mukaan oli joulukuuta 2015, jolloin postaukset jäätyivät. Vuoden 2019 ja 2021 välissä tämä sivu lopulta poistettiin kokonaan, ja nykyisin tämä johtaa MTVn perinteiselle sivuille. Sivujen mainosten lisäksi jatkuutunnukset muutettiin retromaisiksi, sekä päivämäärä lisättiin näihin tunnuksiin sekä ohjelmatietoihin. 29. lokakuuta ilmeiseen liittyvä MTV-pressi tapahtui, ja pari päivää myöhemmin Pöllölaakson rakennuksen valokyntti korvattiin uudella logolla. Muutoksen aika oli koittanut. 3. marraskuuta vuonna 2013. Oli vain pari tuntia jäljellä, ja monia kiinnosti, mitä kanava ilme näytti. Ja sitten, viimein, tämä tapahtui. Hyvää sunnuntai-iltaa. Nyt on koittanut se päivä, kun MTVn laaja uudistushanke on saatu päätökseen ja on aika esitellä se teille, hyvät katsojat. Enää muutama minuutti, kun MTV paljastaa uuden ilmeensä, joka näkyy myös uutisissa. Keke, ootko valmis? 5 minuutin kuluttua 7 uutiset alkoivat uuden ilmeen kerran. Uutisten aikana nähtiin ohjelmatiedot liian aikaisin ja pian sen jälkeen rulla luistelijoita. Nyt kun ilme oli viimein käytössä, mitä mieltä Suomen kansa oli siitä? Joo, monet eivät olleet kovin ylpeitä ilmeestä. Monet menivät sekaisin ilmeestä nähdessään rullaluistelijat. Jotkut myös näkivät täysin muuta kuin pöllön silmät kanavalogosta. Joidenkin mielessä se muistutti alkoa ja jotkut... No, en sano tuota. Samalla pystytään viimein vastaamaan yhteen yksinkertaiseen kysymykseen. Kopioiko MTV ja Dixon Paksi alkoa? 8. marraskuuta 2013. Yle julkisti uutisartikkeli otsikolla Alko TV, yrityksen ilmeen uudistaminen on taitolaji. Siinä kerrottiin MTV huomanneen sosiaalisen median mielipiteitä ilmeestä ja siitä syntyneestä kritiikistä. Yhtiön markkinointijohtajan Anu Perrota mukaan yhdenmukaisuutta ei tavoitettu. Tätä ei kuitenkaan huomattu kuin vasta pari kuukautta ennen ilmeen debytointia. MTV3 ei siis kopioinut Alkon logoa. Tämän kaiken jälkeen jää jäljelle itse ilme. Millainen tämä oli itsessään ja kameroiden takana, mitä tapahtui tälle? Ole valmis, sillä nyt saat tietää ehkä vähän liikaakin tästä ilmeestä. Ensiksi kerron ilmeisen nähdystä videomateriaalista, jotka kuvaavat 4 eri tilannetta, jotka kaikki kuvattiin kesällä 2013 ja joita näytettiin televisiossa. Dixon Paksin mukaan näitä kutsuttiin seuraavaksi: Roller Derby, Color Party, Peer Leap ja Bubble Battle. Roller Derbyn sävelsi säveltäjä Chris Green. Osallisena oli myös hänen musiikkitoimistonsa Blurred Edge sekä myös Massive Music. Entä muut? Ne olivat Dixon Paksin sivulla aikaisemmin, mutta ovat ajan kuluessa poistettu. Todennäköisesti ihan brändisyistä. Puhuen noista poistetuista jutuista, kaikki ilmeisesti liittyvät artikkelit jne. Ovat nykyisin löydettävissä Internet Archivissa. Ja no, sieltä löytyy kiinnostavia asioita. Ensimmäisestä artikkelista sekä Flickrista löytyy paljon kuvia ilmeen kuvauksista. Artikkelissa mainitaan pöllön olleen kanava-ilmeessä siipirakennelman muodossa. Samalla näkyy väliaikaisia englanninkielisiä osia kanava-ilmeestä. Toisessa artikkelissa kerrotaan uutisten sekä urheilulähetysten ilmeestä ja kuinka näiden brändit yhtenäistettiin. Jälleen nähdään englanninkielistä tekstiä. Kolmas artikkeli kertoo MTVn nettisivun muutoksista sekä myös siinä käytetyn fontin, FS Emerisin. Ei ole paljon sanottavaa tämän sivun suhteen, joten neljännestä artikkelista kerrotaan logon ketterämmästä versiosta, josta näkee monia eri versioita. Tämän version logosta teki animaattori Tim Smiley. Viides ja viimeinen mainitsemisen arvoinen artikkeli Dixon Paksin sivuilla oli itse ilmeestä. Tässä sivussa näkyy paljon kuvia logon käytöstä, sekä korostaa jälleen elämyksiin merkitystä ilmettä tehdessä. Mutta se ei ollut viimeinen artikkeli muualla internetissä. On monia uutisartikkeleja, blogeja ynnä muuta. En listaa kaikkea tässä videossa, mutta kerron kaikki kiinnostavat osat. Okei, aloitetaan. Ilmeisesti on myös muita kuvallisia variantteja, kuten esimerkiksi tämä jääkiekkotunnus. TV Teknologin sivun artikkeli paljastaa Astusemedialle, kanadalaisen ohjelmistoyrityksen tehneen ilmeet tekniset osat, siis ne, jotka olivat jalkapallon lähetyksissä ja niin edelleen. Tässä on Dixon Paksin kuva ilmeen suunnittelusta.
Ja tässä on paljon supiin liittyvää materiaalia, jota tehtiin samaan aikaan. Ei kun häh, eikö tämä ollut MTV-video? Ai niin joo. Palataan asiaan. Mitä tapahtui tälle kanava-ilmeelle? No, kuten todennäköisesti arvaat, se ei kestänyt ikuisesti. Vuoden 2017 aikana ilme vaihdettiin modernimmaksi. Nyt näkyi panoraamoja ja peilejä. Mutta tämäkään versio ei kestänyt pitkään, sillä pari vuotta myöhemmin, vuonna 2019, se vaihdettiin vielä toisen kerran. Tällä kertaa logokirjaimet pirkisti taustalla esille. Ainoa samana pysynyt asia tässä ilmeessä oli kanavan logo, jossa ainoastaan kirjaimet näkyivät. Vuonna 2022 lopussa kanava ilme vaihdettiin jälleen, lopulta kadottaen alkaa muistuttavan logon ja korvaanen tämän vielä yksinkertaisemmalla logolla. Näistä ilmemuutoksista sitten tarkemmin joskus muulloin. Haluatko muuten tietää Suomen unohdettuja TV-kanavia? Tämä video kertoo niistä.